Seuraavassa harjoituksessa harjoitellaan liukua ja kaikki kielet saa jättää soimaan. Käsivarsien liike on joustavaa ja kelluvaa, voit ajatella vaikka ikään kuin olisit vedessä ja miltä kelluminen tuntuu. Ja kaikki nämä yhden käden neljä säveltä tulevat yhden käsivarren liikkeen aikana. Eli samalla tavalla kuin soittaisi yhden sävelen näin käsivarren liikkeen avulla, niin nyt sinne tuleekin neljä säveltä. Ja käsivarsi myötäilee liikettä, jolloin käsivarren paino siirtyy sopivasti antaen sointia jokaiselle sävelelle.